Moi kaikki. Tänään pelataan Minecraftia vihdoin viimein, kun te olette siellä niin paljon toivonut. Ja nyt mä overdubaan tätä videota, koska mulla ei näy vitsi juttu ei osannut separeittaa. Mutta mennään suoraan videon pari. Siis te olette oikeastaan sanonut niin paljon tätä videota nyt tosi kauan jo. Ja se voitti ylivoimaisesti. Minecraft voitti ylivoimaisesti. Mutta oikeasti. Mä en olisi arvannut, että Minecraft saa niin paljon. Mut joo. Siis kattokaa nyt tätäkin. Eikö se ollut 5 votea? Sai Minecraft. Ja mikään muu ei saanut yhtään. Joo. No me etsitään paikkaa, jos me asutaan. Mä oikeesti pelkään näitä zombeja tuolla veden alla. Täällä niin. Eiku ota se sugarcane. Ja mä otan vähän nyt ja. No. Tää mä otan. Mä vaan. Pitäisikö ottaa puuta? Mä etin jotain hyvää paikkaa nyt, minne menis. Koska. Miksei? Koska mä tarvitsen oikeesti joku hieno talopaikan silleen. Kun melkein löin vitsi koiraa kautta suseen, koska mä luulin sitä kanaksi. Mut. Joo. Mä teen nyt crafting table. Ja ajan ottaa. Mä menen hakemaan vähän kiveä nyt, koska mä oikeastaan teen jotain kivikamaa. Kun ne on parempia. Kuin puukamat tietenkin. Mä vielä mene kyllä mutu. Joo. Siis mä en oo ikinä nähnyt tuommoista hiekkaittua noin vähän aikaa, niin kun kattokaa. Tälleen. Silleen. Onneksi me spawnattiin aika hyvää biomikohtaa. Mitä mä teen pikaksi ja vielä mennään kiveä tosta alhaalta. Onks täällä zombei? Ei oo. Vaata vähän kiveä. Eiku tossa hiiltä vois ottaa. Sitäkin. Mut joo. Älä vaan jonnekin muualle. Eiku ai niin ja se hiili on. No en mä nyt. Mut tää vaan kivi pikaksi ja lähdetään täältä nyt. Noniin. Sitten meidän pitäis saada jotain. Niinku vaikka ruokaa. Tossa on jos näitä ei oo sanonut ai. Miksi mä just kävelin tahallaan melkein? Ai niin, me tarvitaan myös sänkykin. Tuolla on semmoista biomia, josta mä tykkään myös. Tai tuollaista tasasta. Tässä on lammas. Mä menen tappaa se. Eikä villa. Toivottavasti me saadaan 1 kokonainen sänky ennen kuin tää video tulee eka yö. Koska se olisi aika ärsyttävää. Mut joo. Noniin, otetaan vähän hiiltä. Tässä oli ihan hyvin kyllä. Ihan kaasti, ihan aikaisin. Otan vähän kiveä myös samalla. Siksi mainasin tällä vähän huonosti. Tai tällä oudosti. Mitä? Kattoko tätä paikkaa. Mä menen sinne. Katto tota. Tuossa on semmonen vitsi suuaukko tonne niinku. Tää näyttää ihan yhdeltä YouTubeltajan siideltä, jonka mä kerran näin. Kun mä katsoin sen videoa. Tää näyttää ihan siltä. Mut joo. Passa. Noniin. Toinenkin lammas. Saadaan lisää ruokaa. Mä ei jätä tuo eloa, koska se on vaan vauva. Siitä ei saa mitään edes ruokaa. Vähänkään miksi Minecraftilla ei ole semmoista logiikkaa. Mä menen tänään nyt katsoa minkälainen tää, kun tää on niin vitsi hieno oikeasti. Mä en ikinä nähnyt. Lammas!
2 lammasta. Aika paljon lammasia tullut kyllä tässä. Kun sai jo 3 villa. 4, jos ruskeat ei lasketa, mutta tossakin oli lammas. Tuolla, se takanakin oli 1 lammas. Siinä ei vielä spawnaa siihen samaan kohtaan lammaksi. Mä hakaan ne pikaksia, koska mulla ei mitään muutakaan väkoteria kuin muun. No niin, lammas tuolla alhaalla oli, kyllä mä näin se. Mä näin se. Lampaan tässä. Mut joo. Noniin. Ai. Miten damagee. Tässä on myös 1 lehmä. Mä en jaksa lyödä johonkin pikaksella, koska siitä lähtee kaikki noin rullatiilitiitut. Mä tein nyt vaan itelle hakun. Eiku siis mikä se oli? Se kirveen. Mä tein kirveen. Kyllä mä sain kirveen. Nyt mä sain kaikki nopeammin hakattua pois silleen. Joo. No niin. Ollaan myös 1 ruinointi-portaali. Enää mennäs vielä sinne kyllä. Joo. Eli otetaan vähän passuukin. Wait, oota, oliks tos just joku aasi? No mä tiedä. Mut tuollakin on ihan hyvä biomi, kun tässä on 2 tämmöstä vitsi vierekkäin, mutta mä en oo kyllä ottamassa yhtään koivua. Ja. Toivottavasti tulee zombeja. Hyvä ja. En ole ainakaan nähnyt yhtään. Noin. Sitten. Täällä on vielä 2 housut ja pikakse ja kirves. Tää on aika hyvä chest ja vielä flinttiä vielä. Ja noin paljon tossa pikaksessa, niin joo, jos näitte. Ota heti nää käyttää nämä housut. Mut oikees mä oon saatu ihan sairaasti lammasea. Miksi tää on niinku joku lammasmäellä? Taikka vitsi harvinaista saada näin paljon sitä. Kun aloittaa, niin sulle. Mä oikeesti tykkään niin paljon tästä ihme magma netherjutusta. Magma netherjutusta. Tai mitä tää olikaan. Niin mä otan tätä aina, kun mä löydän. Ai niin, ja puupikaksellakin sai tätä. Ai. Otin damagea taas. Onks täällä zombei? Tuolla 1 mä näin yhden menee. Mä näin. Yhden. Ja sairaan huonosti vaan. Onks se vielä siellä? En mä aio kattele. Joo, se on vielä. Sielläkin on 1. Pääsin karkuun. Hyvä. Mut ennen kuin hankin aika paljon ruokaa tässä. Ja miten te olitte toivonut niin paljon tätä Minecraft-videota? Tai sillä. No joo. Siinä mä aion ehkä alkaa myös tekemään jotain Minecraftia sortseja, jota te ette varmaan tienneet, että Minecraftissa on. Tai silleen. Onneksi ne teki kuparissa paljon hyödyllisemmän. Ennen siitä oli vaan huono juttu. Joo, tuolla on tasasta. Tuo on tasasta. En mä tiedä. Tässä on vielä ihan sairaasti laamassa lisää. Ja vielä kannaa ja possuukin. Mikä tää on? Onks tää lammasmaailma vai Minecraft-maailma? Ai niin joo. Laittakaa kommentteihin, jos te haluatte, että mä aloitan myös Artcoren. Toi on aika syvä. Pitäisikö mennä? En mä vielä ainakaan. Vielä. Noniin. Mun pitää nyt craftaa se sänky. Tää on niin paljon villaa nyt ja. Mun pitää laittaa tietokoneelta. Laita text to speechin pois päältä, mä vihaan sitä.
Koska äsken se huusi ihan täysin mun vitsi läppäriliosta, kun kuulitte sen. Mutta joo. Jes, nyt on aamu. Tästä tulee varmaan niinku 30 minuutin video sitten. Miksi se lukee sen, kun on varattu? Mitä sä tarkoitat, Pelle? Joo. Ja toi lamma sanoi, että se teki just kuoleman äänen. Niinku se kuoleekin nyt. Tuolla lehmä me ottaa sen, mä ottaa se. Tänään ei melkein tappaa, mutta mä sanoin, että mä menen ottaa se, koska mä saan siitä kaikki. 360. No scope 200. Oikeesti, tuo hiekkaa voisi ottaa jossain kohtaa lisää ikkunaksi mun taloon, mutta täällä on vähän lisää lammasta. Kiva taas vauvalammas. Siitä ei saa mitään. Joo, tää on aika pitkä tämmönen vitsi tasainen. Tässä mitäs pats. Miksi tää niin tasainen? Täällä sairaasti eläimiä. Ja tämmösiä. Mun pitäis oikeesti käydä kohtaan hakee vähän puuta ja rakentaa talo ja vähän kiveä. Tää ja mulla ei ihan sairaasti ruokaa nyt, niin kuin näytin äsken. Niinku miten pitsissä? Tossakin oli lammas, mua ei nyt kiinnosta. Ota puuta. Alkaa hakea puuta lisää. Onko se vihaa noita meriä, kun siellä voi olla ihan mitä vaan, niinku zombeja. Tai semmosia vastaavanta. Joo, mä menen hakemaan nyt lisää puuta, koska mä tarvitsen siellä talon tekemiseen. Joo, mä kannan vähän se hiiltä ja kiveä. Koska mä tarvitsen siellä sit, kun mä menen paistaa ruokaa. Koska, ja mä menen kohta ainakin paistaa. Ja. Tää on mennyt ihan hyvin niin kuin jotain sekä. Tässä on ihan sairaan. Tää on oikeesti niin opea aloittelijoille tai silleen aloitus. Tämmöiseksi hiilikasaksi. Mä en osaa nyt sanoa sitä kunnolla, mutta en tiedä mitä sanotaan, mutta joo. Joo, mennään hakemaan lisää puuta. Sen talon takia edelleenkin. Mä tapaan tän lampaan tässä matkan varrella. Meillä lisää lammasta. Oikeesti meillä on niin paljon jo tätä lammasta, niinku villaa ja lammaksen lihaa. Mä mennyt vaan hakemaan puuta. Toivottavasti ei tuu yö ennen kuin pääsee takaisin, koska sinne mä join tähän johonkin ainakin sinne niinku taloon, niinku just tonne. Tuo on oikeesti hieno toi vitsi juttu, toi reikä itse taas. Ja sitten pääsee niinku siitä pääsee sillä. Ja nyt ihan kuin linnaa semmoiselta ovelta. Sillä. En tiedä. Onks zombie? Ei taida olla, mä vaan juoksen nyt hakea puuta. Ja. Noniin. Mä sain vähän XP:täkin tossa kanan mukana. Miksei se hyppääs tohon? Tai sitä mä en vaan nähnyt sitä äsken. Mens okei. Mä menin vaan lisää puuta. Ota aika vitsin paljon puuta, koska mä tuon tarvitsen niin paljon sitä nytten. Joku vähän ajan päästä ainakin. Sillä onneksi tässä on niinku 2 biomia, niin saa niinku 2 biomin puuta. Mä tykkään enemmän tästä puusta. Tästä ihme normaalista tammipuusta. Ja jos ihmettä mua niin tahtoa, niin se välillä ehkä vaihtelee vähän, mutta ei saa. Kun mä puhun eri äänikovedulla. Tai silleen. Ja hakee vähän lisää puuta. Mä en kyllä yhtään tykkää koivusta. Se on niinku pelin huonoin puu. Kukaan ei tykkää siitä.
Kukaan ei tykkää koivusta. Joo. Joo, pitäis muuten vielä ottaa puuta. Joo, pitäis. Kyllä mä vielä tarvitsen. Mulla on vielä liian vähän. Mä otan vielä vähän se ainakin puuta. Kun mä otan yleensä aika vitsin paljon, jos mä käyn silleen tälleen. Kattokaa. Mulla on nyt jo 49. Mä taisin mun puukirvessä menee nyt jo. Mikki. Tää on ihan kohta. Muistuuko toi äsken sanssit sillä, kun se oli elässä sillä? Kun se meni punaiselle takas. Ja se nyt meni rikki. Joo. Voisit tehdä vaikka puufarmiin tonne. Mutta ei laiteta kukkia siellä lähellä, koska muuten siihen tulee apiespet ja ne on ihan sairaan ärsyttäviä. Koska jos mä vahingoskin lyön niitä, kun mä yritän hakkaa puuta. Mitä? Mä kuolin. Vitsi, se on siellä Atrain zombille. Mitä? Mun pitää hakea mun kamat oikeesti. Mä en edes arvonnut nyt jo tulee joku kuolema. Näin alussa ja Atrain zombi vielä. Mun pitää oikeesti nyt juosta. Mä otan vähän ruokaa tälle tässä matkan varrelta. Pitää oikeesti nyt juosta sinne. Se on niin lyhyt matka onneksi. Ja oikeesti ihan sairaan vaikeeta. Tämä on ärsyttävää, kun yritetään saada jotain, mutta sit se tekee tälleen vaan. Tai silleen. Mä olin just menossa tekemään toi vitsi puufarmi sinne, mutta en mä sano. Ja tänne juossa niin kovaa, kun mä pystyn. Mitä? Se mä kuolin nyt jo. Ja Atrain zombille. No missä se edes oli? Mä en edes nähnyt sitä. Onko se nyt tässä? Onko se? Se ei edes oo tässä. Vaikka ottaa mun kamat. Nopea. Mä otan vaan ruuat. Mä otan vaikka nyt on vaan tärkeää näitä eniten tässä keskeltä, koska siinä oli eniten. Noniin. Koska siis Atrain zombie kohdattuu ja tapa mua uudestaan. Mä oikeesti tarvitsen tätä hiiltä. Mä menen jo maan päälle. Kun tuntuu siltä, että se on jossain tossa. Mennessä. Missä se on? Tossa. Se on tuolla. Tää on eka kerta, kun mä ikinä tarvitsen noita ruineen vartaalien kamoja. Mutta nyt mun on pakko käyttää tää. Mun on pakko tappaa se. Se tappaa muut, mä tapan sen. Se on diili. Se kuoli. Oli niin OP tää. Sara. Tai tää. Oikeasti. Eis mä sain nyt mun vitsi kultahousut takas ja puuski. Kun ne on aika vitsin tärkeitä nää puut. Ei jäänyt mitään nää. Mä just melkein menetin mun kaikki kamat vitsi Minecraftissa. Oli 80 minuutissa niinku. Siis melkein menetin mun kaikki. Mä vajan noi housut vaan okaihin. Koska se on vähän huonompi. Me tarvitaan niitä toisia Netherissä. Koska niissä oli se ihme tuli se, jos mä luin oikein. Mutta joo, mennään vielä käyttiin ja kyllä miltä nämä mun uudet kuulokkeiden tää äänilauta kuulostaa, niin mä näen. Ja musta tuntuu siltä, että ihan hyvin näitä. Mä en kyllä edes huuda näissä videoissa varmaan, ei. Joo. Mä menen vaan kattoo sitä kohtaa nyt. Mikä olisi toi vitsi Draco?
No, se kana jäi vankilaan. Mun pitää muuten mennä kohta nukkuun. Ala spämmiä sitä. Nukkumaan. Nukkumaan. Mä haluan mennä nukkumaan. Mä haluan mennä nukkumaan. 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 Miksi vois kestää yhtäkkiä niin kauan? Miksi mä en voi mennä nukkuun? Jos mä olisin vuoren päällä, mä näkisin. Koska mä osaan katsoa, milloin mä pystyn mennä nukkumaan Minecraftissa. Mä osaan katsoa. Mä oon vuoren päällä. Ja mä pääsen nyt tähän vasta. No niin, tuli aamu taas. Kauankohan mun Minecrafti niin päivä kestää? Onko se niinku varmaan jotain 10 minuuttia? Se on varmaan niin oikeasti 10 minä vaan. Minecrafti 1 päivä. Ja sitten jos yö olisi, niin se on varmaan niin 15 minuuttia, jos ei valvoa ton koko yön. Mun pitäisi jossain kohtaa testaa sitä. Kyllä oikeasti. Joo. Mä menen tänne ylös. Joo, tää oikeesti ihan sairaan no? Mutta jos sä voisit, kun mä puhuin kuparisi, siitä tehtiin myös joku itse kuparilamppukin on olemassa nykyään. Se kävi nopea. Tuolla rauta, tuolla itse tässä ylhäällä. Mä menen ottaa ne. Ja menen ottaa ne. Koska mä tarvitsen nyt rautaa. Ei mä tipuin. Miksi mä tipuin? Eiks mä epäänä? Missä ne raudat oli? Tossa on ne. Noniin, mä menen ylös. Taas. Miksi mä en enää osaa parkouria? No nyt mä pääsin. No niin. Oliko tässä edes on? Tässä on enemmän kuin 3. Ei 3. Tässä on 5 rautaa. Joo, tässä on 5 rautaa. Aika hyvä. Tämä näyttää kyllä pienemmältä, mitä se 4 rautaa juttu, vaikka tässä oli 5. Tässä oli 1 enemmän. Ja. Miksi toi kana kattoo mua tolleen just? Oikeesti aika hieno. Pitäisikö hyppää tohon veteen? Ei, mä kerran siis servulla hyppäsin tommoseen veteen, niin mä kuolin siitä. Mä tulin tähän siksi, että mä olisin ottaa tuota kupariin, mutta en mä menekään ottaa, en mä mene. En mä tarvitse sitä nyt. Ja. Nyt mä oikeesti tykkään nykyään kuparissa, kun ne ädää sitä niin hyvin, niin kuin ovet, lamput ja kaikki muutkin. Semmoiset hyvät jutut ja hienot. Joo. Tuossa oli muuten, mä neuvosin, että mä äsken näin mun vanhan crafting tablein tässä, jonka mä olin jättänyt silloin, kun mä yritin metsästä tarttiin siinä, että mä saisin craftattua heitä tuolla metsässä, mutta mä en löytänyt crafting tablein. Ja silloin vasta tajusin sen, että mä olin hukannut sen, niin se oli tossa. Mut joo. Katsotaan. Nyt te päätätte. Joo. Kummalle puolelle mä rakennan talon? Tolle vai tolle? Niinku, tai ihmejutsu vai ruohapuoli? Grave vai ruoha? Mutta asemasti tässä sieltä on niinku tää metsä lähellä ja tälleen. Kummalle puolelle mä rakennan talon? Kommentoikaa. Joo. Siinä myös. Muuttakaa. Mä nyt vaikka rakennan talon tuohon niiden väliin. Sillä, että mun talo on vähäsen tuolla ihmeen rävelin puolella ja vähäsen ruohon puolella, niin te voitte päättää sitten. Mä puran sitten talon,
kun te olette päättänyt. Ja mä en tiedä kauaksi sen kestää, kun te päätätte. Niin kommentoikaa sitten se kumpi puoli. No joo. Tee vaan tähän semmoisen minitalon. Mä en oikein tarvinnut isompaa. Kun tämmösen. Kyllähän mä katon silti tähän. Näin. Mun puutu loppuu, pitää ottaa vähän enemmän. Mä tarvitsin aika vähän, mutta mä otan vaan näin. Näin. Menen tonne. Mä tarvitsen ilmaa, auttakaa. Mä tarvitsen valoa. Niin, mä sain valoa. En mä raikkaa tota. Miksi mä edes käytän tätä kultaa muutas? No, ei se nyt haittaa, kun tää on niinku seremonia, kun mun pitää... Kun tämähän nyt silleen, että te saatte päättää, niin... Mä nyt käytän tätä. Tuohon vaikka sänky. Sitten... Vaikka... Se crafting table, joka jäi jonnekin tonne, niin... Nurkkaa vaikka siihen noin. Siinä vielä tarvitsee uunin. No. Mä pystyn tehdä arroveita. Tässä Gravelissä voi vaihdaa, että mä saan niitä ihan sairaasti, sit kun mä saan Bobin. Ai niin ja, muuten jos niinku ottaa 9 hiiltä, tekee siitä blokin, se taisi olla niinku sama asia kuin 10 hiiltä. Se on ihan sairaan OP. Ja katsokaa, tuossa on 9 hiiltä. Ja se muuttuu 10 hiileksi, jos sä craftaat sen blokiksi. Ja se on aika OP. Niin katsokaa. Tommoseksi blokiksi vaan. Tai en mä tiedä monesko se vesi muuttuu, mut joo. Nyt mä aion vaan tähän. Miten tekis? Ai niin ovet. Ja mä laitan nuo ovet. No. Tuossa oli vitsi. Miksi mä tipuin tohon äsken? No mä vielä tarvitsen chestin tähän taloon. Mä teen vaan nyt sen. Noniin. Sinne mä laitan kaikki turhat kamat, mutta en vielä kyllä paljon laita. Mä laitan vaan jotain. Että mä laisin inventoorista nyt. Koska mä en jaksa laittaa kaikkia. Mä vaan nyt teen yhden hiiliblokin, koska tää on enemmän kuin 9 hiiltä sillä jos sanois. Jos on niinku stack-blokkeja, niin se on varmaan niinku yli 100 hiiltä jo. Helposti. Siis yksi stack hiiliblokkeja, niin se on helposti niinku varmaan. Se on helposti. Oottakas. Ihan sairaasti. Mitä mä nyt. Se laskee. Otan vähän enemmän puuta. Mä tarvitsen kiveä. Mä menen hakkaan kiveä, kun mulla on siellä nyt ihan sairaan vähän. Ja ne kun mä kiveä tarvitsee melkein kaikkea. Jos haluaa survaivaa minne uuniin. Koska sit sillä saa parempaa ruokaa sillä. Ja tässä on myös hiiltä, niin mä otan samalla ne, mutta eka mä annan niiden ympäriltä vähän kiveä, koska mä tarvitsen sitä nyt myös. Ja mä otan hiilet. Joo. Kun mä oon ottanut nää kaikki hiilet, niin mä aion ainakin... En mä tiedä, mä vaan vaihtaa ehkä ruokaa tai silleen. Miksi toi vitsi vauvalammas teki tolleen? Mä vihaan, kun ne tekee tätä vitsi ääntä. Mut joo. Mä nuotan vähän ruokaa. Ruokaa. Jes, vihdoin viimein saadaan oikeesti kunnon ruokaa.
Oikeastaan hiiliblokki on open. Ja näittekö te, miten vähän se oli vasta kulunut se hiiliblokki äsken? Sillä voisi varmaan koko mun inventorin niinku paistaa. Ehkä jopa mun kaikki kivet eli säkki. Mut joo, en oo ihan varma nytte. Jaa. Tuossa on vähän kupari. Oota, kohta tulee yö. Kohta tulee yö. Mun pitää ota vaan vähän kupari tästä. Miksi ei? Mun pitää myös syyä, koska mä en nyt pysty juosta. Mä vihaan sitä ittuu minne kaksi. Ja mä sain yhden kuparipalan. No mä jätän sinne. Mä menen nyt nukkuu. Minnes? Noniin. Vähän kun pitää juosta oikeasti. Koko taan ja yöminessä sillä kokonaan. Olikin pata vähän ruokaa päivän vielä. Niin mä nukun. Näin mä heräsin ja... Noniin. Mä pitäis yhtään video. Noi kaikki on paistanut. Eli ei enää kestä kauaa. Video oikeesti oikeesti ruokaa, mitä mä syön. Tai tässä mapissa. Se oli ehkä outoa, kun mä kuolin siellä alussa. Kattokaa, tää on tällainen kuin puoliksi hiekkaa, tai tätä gravelia puoliksi ruohoa. Aika naps. Jaa. Menen tänne ylös nopeasti yhteistyöllä. Eli muistakaa se, että niinku, jos te haluatte oikealle gravelia vasemmalle ruohon, mutta tuolla ei se ehkä ole hyvä paikka myös. Tuolla oottakaa, mä menen kattoo sen kohan. No tää kohta. Sanokaa vaikka luolakohta, jos te haluatte tähän. Ja sanokaa vaikka luolan ulkopuolella, jos te haluatte tämän. Soita silleen. Luolan ulkopuolella on tää ja sitten luolakohta. Niin on toi ja sitten graveli tai ruoho. Kohta tai silleen. Muistakaa kommentoida ja muistakaa myös se hardcore-juttu. Joo. Että pitää myös sanoa siitä, että aloitamme se. Mutta muistakaa ulkokohta. Luolan ulkokohta ja siis luolakohta. Tässä aika hienosti toi ruoho tällä. Ja mä vaan mun talo. Kyllä niin. Pääsi mut sisään. Törmäsi. No. Olen lopettanut tätä videota tähän. Niin miksi mulla on niin iso takapää? Mitä? Se on eri asia kuin Fored. Mitä? Ja sit siellä on se unikornissaaravi vielä. Muistakaa. Ulkokohta. Luolan ulkokohta. Luolan sisään. Luolakohta. Ravelle kohta ja ruohokohta. Sitten muistakaa vielä hardcore. Ja tilatkaa kanava, liket. Ja kommentoikaa se juttu. Ja muistakaa aina. Tilatkaa mun kanavaa ja jatkakaa toisella. Moro.